Radion sinun lutjun perän Amalia. Kuule, en pysty pitkään puhumaan, minä olen nyt TV-studiossa. Niin, minä olen katoppa menossa siihen napakymppiohjelmaan. Niin, minä soitan sitten, minkä näköinen se on se herra Eksä. Mennikö me lähettään? Niin. No hei, soitan sitten. Hei. Hei. Niin tää on itse asiassa Suomen hauskin tavis, että haluatko silti nyt sit osallistua, kun satuit siihen? Ai. Täällä voi voittaa, että rahaa ei pelkästään huonoa matkaseuraa. Eikä oikeastaan sitä ollenkaan. Niin. Et rahaa. Pelkkää rahaa. Minä koitin nyt televisioon. Joo. Totta kai pääset. Joo. Sulla olisi oikein kuule kokonainen minuutti tarjolla televisioaikaa, niin laitettaisiko pyörimään? Ai mahoton, ei meidän kylällä moin ollut sitäkään. Niin. No voin ruveta. Tuomarit pokkana pöydän takana ja ensimmäinen minuutti alkaa nyt. Minulla se on kulkee niin hirveän hyvä ukko, että minä sille tietin ihan ikii oman laalun. Hullun lailla, nyt syvän hakkoo kun on vailla, on heikotusta ja hikkee huumo, ja päätä polttaa ja suuta kuivo, ja mies vammakkaa. Kököllöttelö, esille mitkään paikat pello. Vaik talossa ois ehtoo naista, se muota jutkottaa. Toisten akkojen kanssa vehtoo, mutta kotona ei mitään kehtoo. Tulis jo vanahus. Tää on muuten ihan osattu ton. Hän on virtuoosi. Ei yhtään väärää nuottia ja mahtavat ilmeet. Minulla on varmaan se absoluuttinen sävelkorva. Varmaan. Jotain absoluuttista sussa kyllä on. Kannatti eksyä tähän studioon. 100 euroa tienattu. Jaa. Ja lisääkin olisi tarjolla. Haluatko jatkaa? No minä kokkelen. No niin. Houkutteleva tarjous. Tuomaristo valmiina. Toinen minuutti alkaa nyt. Kaseva tämä minun nykyinen ukko. Minä olen sitä sitten oottana, että kun olisi edes kuolemaa älynä ruveta, vaan eihän tämä perkule viekkö. Aatelkoonpa minä, kunhan se sitten kuollo, niin minä otan haavalle virskirjan ja ruppeen veessoon. Laitan siihen, kulkeepa niin tuon viestin siihen haatakiveen, että tässä lepää Anselmi. Kylmänä niin kuin aina, mutta vihdoinkin jäykkänä. Ja ruppeen laalamaan sitten siinä veessoomaan, että ai, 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 elämä on julma. Mun on pakko tverkkaa, että saisin tyrkkaa. Ai, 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 ai. He ovat täällä syypäitä. Hei, ihanasti otit yleisön. Että viissattoo niin, on kyllä. Nyt rakko. Viissattoo. Sillä pääsee jo melkein Kanarian saarille. Niin, jos lähtee äkki lähölle. Se on hieno summa. Mitäs meinaat tehdä? No se pääsee. No minä jatkan. Hyvä! No niin. Olin kilpailuhenkinen, tiedättekö. Viime kesänä olin. Ai niin, eihän sitä vielä päässyt. Eihän sitä vielä. No niin, ootan. Seuraava minuutti käynnistyy nyt. Kilpailuhenkinen kun on, niin viime kesänä olin kulkee lypsykilpailussa. Ja sinne oli viime kesänä siellä toki Reino. Viime vuonna Osso otti siihen myöskin Reino. Takataskussa ylhäällä Eokon veljen keino, että paineella kun valtavalla lypsät sinä lanko, niin maito ruppee vuotomaan ja siitä täytyy sanko. Vaan tuo kampunkilaistyttö oli tullut pellan laittaan. Maito hinkin kanssa meni ihan vierään aittaan. Tappauksen tuon sattumalta huomas rytkös onni ja huus, elää hyvä tyttö! Se on meidän Sonni! Sonni tienattu! Mä tiedän, että se tulee sieltä, mutta se on vaan se tapa, millä se tulee. Ei, hyvä! Loistavaa! 1000 euroa!